Moi kaikille! Saltsu täällä jälleen. Nämähän säädin ääniasetuksia, kun ne oli viime videossa hieman liian alhaalla. Joten jatketaan nyt siitä, mihinkä viimeksi jäätiin. Täällä porukat nukkuu, paitsi Aleksei. Stephen Jody! Okei. Olisit oikeastaan nyt sitten... Mitä videon laittella? Joo, siellä ei ole mitään. Kuvaa video. Tehdään kaunosvinkkejä. Onkohan muodivaikkeja tuota... esittelyä. Tervelua. Tää se tekee vlogia. Okei. Okay. Te vlogia siinä. Sä oot kyllä tehnyt vähän jo... hieman pitkäänkin näköjää. Vlogia. Video laittelu, joo, siellä ei oo mitään. Sulla. Sä oot tehnyt niinku ne läksyt. Ilmeisestikin. Voisit sitten vaahtua dressistä. Kirjoita päiväkirjaan siitä. Sitten voit vaikka... se lapsella on Instagramia tai tota... päivitetään tuo partiolaislauman nettisivut siitä seuraavaksi ja... ei nyt kuo, vaan ihan uupunut. Tää on aivan untemailla. Voisit mennä sitten nukkumaan. Voisit tota... keinuta ja sitten nuku. Niin. Energia lopussa. Ja tuota noin. Pella, tuota... sä voisit oikeastaan nyt... tulla tota... syömään jotakin ja sitten voisit tehdä ne läksyt. Sulla on kumminkin lisätehtävät siitä. Ja Pilar, tota... sä voit mennä... joo. Kiitosta päivää. Cleo ikääntyi. Tää vois olla... vaikka... itsenäinen. Voisitko Cleo olla itsenäinen? Gorba. No niin, ja... sitten, mitäs sulla on Cleo? Tota... joo. No, okei, tota... sulla on höpötäjä. Ne on irvistelee hassusti. Voisitko Cleo sitten vaikka... mennä leikkimään tuonne ja sitten voisit oikeastaan... mitä kummaa tuo, ihmettele tuota ja tuota. Ja sitten voisit oikeastaan... pinoa. Ja voisit sitten vaikka... piirrä laaman kanssa. Tuo ja... tekin sinne läksy, okei. Okay. Entäs Aleksei? Okei. Sä piirrät. Okei.
Voisit sitten seuraavaksi vaikka... Vaikka. Kleo sai... Joo. Nimetet siinä. Laasit ulahon noin. Tässä nyt tuota... Ikään... Mitä nyt jo? Vähän lakaa tämä näköjään, Sinssi. No? Leiki, okei. Okay. No selvä. Leikit siellä, ajattelukyky saatu. Okei, voisit sitten täällä vaikka... Herätä, et herätä sitä nyt. Ollenkaan. Avataan tuosta tuo ja... Avataan tuota tuo. Noin, otan nyt tuota... Otetaan se tuohon. Oi, ota tuota... Ota annos. Sä et nyt herätä. Tuut ottaan annoksen nyt. Siitä. Noniin. Ota annos siitä. Siitä annos. Noin. Joo. Ja sitten... Pella, pella, pella. Se on vähän hopion vähän alhaanen. Rona, Rona. Biba, Frodo. Somba, Plero, Fuba. Turkey, Brota. Okei, tuota... Mousikova. Voita, oikeastaan... Tuota... Ai ja sitten tuota noin. Ja sitten tuota. Ystävällinen. Hauska. Pelleile. Lunu below. Heave a bow. Just as soon. Weba Tobin. Warba. Leo, sä voisit mennä nukkumaan. Nuku. Mepäs nukkumaan. Siitä. Mitä on sitten tuota... Vanna arvokas opetus. Debishi. Markel. Okei, tota. Se voisi vaihtaa tutkivirtailu. Levuutta. Sitten tuota voisit sitten Yatsubu. Laulamista sitä tää laulu. Käskystä näistä tähtiä.
asut ja sitten tota, vaihda asua. Noin, ja sitten tuota... Sitten mennä tekemään jonkunlaisen vlogin tai jonkun kuva video, vaikka rakkausneuvo vlogi siitä, ja sitten tuota no niin, voisi tänne ottaa tuota lisäkomponentti. Rengasvalo. Jekla. Oh. Noin. Karzini Pomeray. You threw ya. Sitten tänne tota, ostaa lisäkomponentti. Studiovalolaatikko. Noin. Ja sitten... Parasa. Säädä valoja. Turinga. Tänne pitäisi varmaan hommata tuo triimausväline. Tai se, mikä nyt lieneekään tota... Tuota... Tietokoneet. Täällä ei ole sitä tuota... Rastukset ja taidot on täällä. Sitä robottihommelia. Noin. Missä se nyt sitten on tuota, siellä tuollakaan? Mitä sisätiloissa? Mikä se olisi vaikka se tällä sanalla? Löytääkö? Ei. Mausluukku. Tuolla. Ja täällä. On tuossa. Saadaan tuohon tuo. Noi. Sick of food. Parasa. No niin, ja sitten tuota... Shinoi. A break, Lemton. Näitä videoluettelo. So chimps and bobby. No. In a prep stew lane. Serge blue. Joo, se on nyt siellä. Triimaat, minkäs täällä on. Kulmat hallussa. Osa tuossa. Tuo on tuo. Turinga. Kunnialaata on saittu. Naiula. Voisi kyllä käydä tuohon laittamassa kunnialaata, Anna. Zanahoi. Oh, it's Shefflet. Kunnialaata on tuonne. Onalibib. Plesame. Wave. Varner's a torque. Ebazirik. Voitaisiin käydä tuolla laskemassa kunnialaatta sinne. Yasinarp. Yambala. Turinga. Naiula. Okei, täällä. Sä oot suihkussa. Rogaba. Sä voisit mennä tuonne vessaan. Siinä kanssa vessaan. Naiavuja. Siitä. Cleo. On ihan hyvin asiat. Lorbis. Un jaab. Oh, no, voisit sitten syödä seuraavaksi. Oh, kiss him away. Ei uuden vuoden aatto. Kamus. Absum. Turinga. Naiula. Niin, tuota. Rogava. Noin. No. In a prep stew lane. I'm so hobba. Voisit oikeastaan harjoittaa dramatiikkaa. No niin, ja tuolta... Mitäs täällä nyt on tuota...
Okei. Okay. Sitten harjoitellaan siinä ja sitten... Joo, saavat mennä tämän annokseen. Mites sulla on tota? Okei. Okay. No niin, ja sitten... näitä videoluetteloa. Sieltä voitaisiin sitten vaikka... editoi videota. No niin, editoi se video siitä. Sitten. Joo. Editoi video. Ja siitä tulee hyvä. Sitten tuota. Sitten voisit sen jälkeen sitten, kun saat editoitua, niin sitten ehkä lähettää se. Katsotaan. On nyt on ainakin hyvä. Niin. Saatko sä nyt editoitua sen? No niin, hop hop. Hopi hopi. Nopesti nopesti. Eli toi. No niin, ja sitten tuota... sitten lähetä video sen jälkeen. Kun saat editoitua sen. Noin. Joo. Sitten lähetät sen videon siitä sen jälkeen. Päivitä partiolaisten nettisivut. Tai oikeastaan tota... harjoittele konekirjoitusta, ei. Partellaan sitten nettisivut siitä. Sitten sinä. Galimpo Shaiben! Legenzo! You dumb sa! Borima! Sitten voi sitten tehdä tuo päivitä sometilaa. Ja sitten voi sitten katsoa somen aikajanaa. Ja sitten lisää Sims tarinaa. Ja sitten tuota... joo. Sinä, Aleksei, voisit oikeastaan kuvaa video, hauska vlogi. Ja sinä, mitä sä teet, Treppelan kanssa? Glenohu! Glenuba, Vatsui, Zawa! Mukaan sä teet tarina. Ja sulla pitäis olla tota... Waluba! Ystävällinen nainen. Ja... Sitten voisit tuota... sisäpiiri vitsi. Serefi Parduskisna. No, esitä imitaatio. Joy Toma. Grana Zmui Ora. Ja innostus ylöpä. Guusha. Guusha.
Okei, ja sitten Cleo. Perloa Jörna. Gel? Faro Pasho. Lehu. Zarps. Tam. Well, no. Rimpo Roshi. Balu Kazi. Voisit oikeastaan. Dorogo. Yritystele hassusti. Mihinkä sä meet? Okei, sä meet. Sä voisit oikeastaan paremminkin nukkua. Nuku. Tällä on ihan hyvin. Täällä. Aloitetaan striimi. Laitetaan striimi. No niin. Laitetaan striimi. Te voisit vähän pelata tuota Sims Foreveria. Okei, ja sitten tuota... harjoittele laulamista. No niin, tota... Noin. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Zarnoi, pando, la, u, so, fe. Ilta vie. Noin. Ja sitten tuota... Tuo on ihan hyvä. Tuolla on vaan mainiosti asiat. Bluebell, blue zombu boss. Shishitau, kalu, vinva. Ja fars, ja blikki vasha. Yay. Yep, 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 oh boy. Whoa. No niin, ja sitten lopetetaan striimi. Noin. Ja voisit mennä nukkumaan. Et torku, vaan menet kunnolla nukkumaan. Se on tehokkaampaa. Tehokkaampaa se nukkuminen kuin torkkuminen. Siitä noin. Ja tuota... Tällä on niinku... Tällä on työt pitäis pian alkaa. Ota... Karismaan draamakohtauksia. Tässä kyllä... Harjoittelen laulumme vaatii taidemistoa. Tutki vilittää levuutta. Noin. Ja on sitten tuota... No. Palkintoskaala, joo.
tuossa myöhemmin. No niin. Voisit nyt tutkia sitä. Ja tällä on... Tämä on ohjelmointi ja videopelaaminen. Sä voisit mennä ohjelmoimaan. Harjoittele ohjelmointia tuolla. Ja sitten tää on kotiläksyt on tehty. Ja saavuttamalla luovuudessa 4. Okei, sä voisit oikeestaan. Onks muuten... Joo, ei ole lisätehtäviä, hyvä. Voisit mennä ekaan syömään siitä. Sitten, okei, sä oot myöhässä. Partiolaisten tapaamisesta. Ja sinne partioon. Sä syöt siinä, hyvä. Voisit sitten... Voisit oikeastaan... mainosta vaan ohjaa videoita. Vastaa kommentteihin. Niin. Sä sinne kokoontumiseen. Sulla on hyvin... leikkisä. Joo. Ihan hyvin. No niin, ja sitten... Sulla on on yksi. Yritysten kumppani. Verkostoituja. Merkkihenkilö. Yritysten kumppani. No joo. Tuosta noin. Nyt vastaat kommentteihin. Sä ahkeroit siellä. Ja Cleo. Sulla on joo. Sulla on ihan hyvin asiat. Täällä on vähän. Näitä voisit korvataan tuo. Piparikauppaa. Vartaa. Pidä lisää hintaa ja käytä sarmia. Ei lista hintaa. Sarmia. Tässä ihmiä ostivat kasoittaan pipareita. Hyvä, hyvä. Hyvä, Aleksei. Mia. Sitten Dota Vap. Lue taaperokirjaa. No. Down below, Rebea. Foie for gras. Ja sitten tuonne noin. Hyvä. Siihen kommentteihin. Hyvä juttu. Ja sitten Pilar. Lopetetaan, tulee pian se ohjelmointi siitä. Sä voisit oikeastaan... voisit tehdä noita... Tee juhla-askarteluja, eli... Bileet on keskiyöjuhla. Bileet. No.
sitten siinä ne. Sitten pizza. Sulla on ihan hyvin. Hanoi! Not fun to be! Piristä päivää. Kerro hauska juttu. Ja hirvistele hassusti. Voisi tuon siivota tuosta. Sen jälkeen. Harjoittelen näyttelemistä ja harjoittelen iskurepliikkejä. Tee tanssimistaa. Tam. Mukkasimia. Mutta tätä Cleonin ulkonäköä. Vähän. Hieman Cleonin ulkonäköä. Tuosta sen jälkeen mennä tuonne siivoamaan nuo lätäköt. Niin. Oh, se Samba. Elikkä Cleon. Sulla on selvästi silmälasi. Sulla on muuten. Ei. Mikä ihme nää on nää yölasit? Kukaan käytä nukkuessaan silmälaseja? Tää on ihan hyvä nämä hiukset. Tämä voisi oikeastaan laittaa lasit. Voisi laittaa lasit. Noin ja. Tänne. Tommonen pipo. Jaa. Tommonen väriltään. Ja sitten tänne niinku sitten joku tommonen. Ja sitten joku. Nyt ihan tommonen. Sitten arkivaate. Mitä mitään? Hyvä ajatella. Asua. No joo, ei täällä oo mitään. Loistava joku. Ihan tommonen. Sitten housut. Tommoset aina. Sitten juhla-asuu. Juhla-asuu. No ei tietenkään oo. Housupaidat. Tommonen ihan hyvä. Sitten juhla-asuu. Tommonen ja... Joo. Tommonen. Violettinen. Sitten bile. Se on tommosen. Tuo on ihan ok. Helle asuu. Joo. Ja tommonen. Ja tommonen noin. Noin. Ja mutta se on joku... On tommonen. Ja sitten... Mä asun sinne... Hanskan käteen. Noin. Noin. Noin.
siinä. Cleon vaatteet. Ja tämä jakso voitaisiin lopetella tähän tällä kertaa. Ja en tosiaan sitten tiedä, mitä olette kommentoineet, koska nämä kaikki jaksot maanantaista perjantaihin olen kuvannut kaikki yhteen putkeen. Joo. Okei. Okay. En tosiaan tiedä, mitä olette kommentoineet tai tykänneet, mutta peukuttakaa nyt kumminkin, mitä pidätte, koska peukutus auttaa mua valtavasti tässä videoiden teossa. Auttaa mua valtavasti eteenpäin. Te joo. Elikkä peukuttakaa, muistakaa peukkua, painaa peukkua. Ja muistakaa kommentoida myös, jos haluatte. Ja saa tältä videon osin, että se on seuraavan video kertaan. Moikka moi! Nähdään seuraavilla videoilla. Moi moi!